Tänään käydään nopeita kysymyksiä ja nopeita vastauksia, niin kuka olet? Mä olen Niemisen Toni. Mistä sä tuut? Historiassa asunut vähän pitkin poikin ja aika liikkuvasta sorttia, mutta nyt on ollut Espoossa jo useamman vuoden. Siinä ihan Vermon raviradan oikeasta naapurissa. No niin. Mitä sitten oot tänään päätynyt tänne messuille? Sen takia, että me ollaan Back on Trackin kanssa tehty pitkään yhteistyötä ja on ollut Back on Trackillä edustamassa erinäköisillä messuilla tapahtumissa. Hevoset messuilla jo vuosikausia ja nyt ehkä enemmän sitten mun rooli näillä messuilla on sitten siirtynyt vähän tästä standilta sitten tonne lavalle ja äänityöläisen puolelle. Et nyt mä oon sitten niinku päkkärillä ollut juontamassa erinäköisissä näissä tapahtumissa. Tekemässä haastatteluja, vetämässä paneeleja, vähän mitä milloin. Eli aika monipuolisesti. Kuvaile Back on Track-merkkiä 3 adjektiivilla. Voi he. 3 adjektiivilla, kun mä oon niin huono noista, kun mulla tulee niinku yleensä sieltä pidempi monologi siitä, mutta siinä... Vai vaihdetaanko kysymystä äkkiä? Vaihan kysymys, mä voin vetää siihen nopeen mumpumailun. Viimeinen kysymys ja nopea vastaus, niin mikä on sun oma lempituote Back on Trackilta? Back on Trackin tuotteet ylipäätään on mun lempituotteita, mutta tällä hetkellä, jos sanotaan, niin varmaan kovimmassa käytössä on ollut, kun talvi on ollut pitkä ja kylmä, niin on ollut sitten Back on Trackin alusasut. Ne hoitaa sopivasti vanhan miehen lihaksia ja luita ja ytimiä ja lämmittää, niin se on ehkä ollut se käytetty tuote. Kiitoksia.